No terve taas pitkästä aikaa. Nyt meinasin taas ryhtyä pikkasen tallihommiin tässä, kun katsoo tuohon ulos. Niin lumet alkaa tästä aika kivan näköisesti sulamaan. Ja täytyisi oikeastaan... Otetaan nämä tästä kantoon ja viedään tonne talliin. Noin. Tässä on suorakylkinen auto. Tästä mä vielä otan konepellin talteen ja jotain sähköliittimiä ja takavalot ja jotain semmoista pientä. Sitten tulee koura ja siitä se lähtee. Tänään meinasin kuulkaas ihan rykäistä tästä talvipaskat pois autosta ja ottaa semmosen pienen pesusession. Sit voidaan jutella ehkä tosta pumpusta tai muista asioista vielä lisää. Katsotaan miten tää lähtee tästä käyntiin. Onko täällä kaikki ok? No täällä näyttää olevan letkut, johdot, kaikki kiinni. Ei muuta kuin konepelti kiinni. Mennään tähän autoon. Täälläkin on muutoksia. Moi! Täällähän meillä on uutena tuotteena tällainen pädi. Katsotaan miten tää lähtee käyntiin. Nyt otetaan tosta vielä hehkutus päälle, niin tässä oli tämmönen. Tää merkittävästi paremmin meni käyntiin kuin aiemmin. Et nyt ei tarvi enää sahata mitähän mä sanoisin? Niin ja sellainen yksityiskohtahan mulla oli tossa, että toi ohjaustehostina ei lähde päälle ennen kuin laturi alkaa latamaan. Eli siinä on semmonen turvatoiminto laitettu, että ei käytä akkua turhaan tyhjäksi. Vähän on kyllä likainen, mutta kyllä se tästä. Ruvetaan pesemään ja katsotaan minkä näköinen tästä tulee. Alright. No, tältähän se nyt näyttää sitten pestynä. Ihan perussiisti. Ihan perussiisti. Ensi kerralla voisi laittaa takaikkunaa vähän kiinni päin. Kadulla vähän hurauttaa. Pikku lenkki. Täällä. Niin. Nyt kun se on tämmönen semilämmin, niin se ei hehkuta, niin ei lähdekään ihan niin hyvin käyntiin. Nythän mä hommasin tämmösen MAC-venttiilinkin. Tällä vois yrittää ohjata sitten ahtopainetta. Tää on seuraava projekti.
kuukauden päästä pitäisi katsastaa viimeistään tää auto. Elikkä siinäkin on melkoinen savotta taas siinä hommassa. Täytyy melkein käydä taas katsastuskonttorilla kysymys, että miten se menee. Mutta tässähän on mun niin sanottu Stage 1 viripumppu AKN moottoriin. Noin. Tässä on 3 mäntää. 3 6 millin mäntää. Joo. Onpa kiva, että laittavat tämän mukaan. Niin säilyy vielä tallessa tämä. Täytyy ehkä jotain yrittää pitää tätä tosi suojattuna, koska tää on aika kallis osa hävitettäväksi, joten jos muistatte mun ensimmäinen B5 2-puokki TDI etuveto kulki koodinimellä Artsi eli artisti. Siihen tuli tämä nestepäinen pumppu vakio AKN aivoihin liitettynä. No mutta tässähän on tämmönen mörköpumppu. Ei olekaan noita dokumentteja mukana tästä pumpusta, mutta tässähän on... kato, onpa kiva. Tämähän on tullut näihin portteihin tänne tiivisteetkin. No oikein kiva. Tosiaan autossa kiinni oleva pumppu, se on 2x7 millisellä nestepäällä. Eli siellä on 2 mäntää, niin kuin äsken näytin tossa. Joo. Tietty akepumppu ja sitten AKN automaateissa on kanssa ollut 3 mäntästä nestepäätä. Se on aavistuksen isompi tuottoisempi, noin 10% oli isompi, että se saatiin niinku niihin tehtaan toleransseihin. Ehkä isoin hyöty siitä on tohon 2-mäntäseen, että se tuottaa samalla duraatiolla korkeamman ruiskutuspaineen. Mähän en koskaan kokeillut tässä setupissa mun niin sanottua viripumppua. Ajelin vielä toistaiseksi ihan vakio AKN-pumpulla. Halusin vaan kokeilla, onko mahdollista saada 400 hevosvoimaa vakiopumpulla. No on, vähän ylikin. Mun säätäjä on sitä mieltä, että enempää ei tule. Ajattelin kuitenkin ensin katsastaa vakiopumpulla. Siitä sitten ehkä, kun se on ajankohtainen, puhutaan vähän enemmän taas, jos on jotain kerrottavaa. Mutta tosiaan vähän eksuin taas raiteelta. Eli vakiopumppu, niin kuin sanoin, 2x7 millinen nestepää. Ja se on oikeastaan kaikissa tehtaan pumpuissa, paitsi 2 on 7 milliset. Ero tulee vaan nokkalevystä, jota mulla ei oo tässä. Eli jyrkemmällä rampilla, enemmällä nostolla saadaan enemmän painetta. Sen takia niitä 2x7 millisiä pumppuja on erilaisia. Eli se olisi myöskin aika hyvä virikohde varmaan, jos sinne löytyisi joku isompi nestepää. Vaikka 2-mäntäinen, 2x7,5 millinenkin varmaan tekisi ihan ihmeitä jo. Mutta anyway, ero 2x7 millisestä ohjelmalla ja pumpulla testipenkissä säädettynä oli 10 pinnaa. Tätä nestepäätä ei sopeutettu. Se vaan ajettiin tehtaan arvoilla. Eli mikä se nyt on? Siis tehdas haluaa tiettyä duraatiota ja tiettyä milligrammaa. Testipenkki mittaa sen, mitä se antaa sillä duraatiolla ja välittää tiedon sitten pumpulle takaisin tähän aivoihin, että kuinka paljon pitää vähentää ainetta tai duraatiota, että päästään tähän haluttuun ruiskutusmäärään. No, me ajettiin se tämän pumpun aivoilla. Tämä olisi jotain 20 pinnaa enemmän tuottava kuin tuo 3x6 millinen. Pumppupaja oli ajanut vielä 3x6,5 millisellä nestepäälläkin. Joka ehkä olisi
Ehkä, no en tiedä vielä, en oo ajanut autossa tätä, että onko se, rupeeko siinä pumpun kierrokset loppumaan sitten nestepää, kestääkö se enää pyörittää niin kovaa näin isoa nestepäätä. Se nähdään sitten niiden arvojen perusteella, millä tuo 6 millin nestepää tai siihen suhteutettuna tämä tuotti suoraan 20% enemmän ainetta, joka on noin 30% enemmän mitä vakiopumppu on tuottanut. Jos pitäisi veikata, niin yli 2000 baaria tulee tästäkin. Mutta se voi olla ihan hyvä itse asiassa isojen suuttimien kanssa, että tulee isolla paineella. Niin se voi olla, että tää rupeaa käynnistymäänkin paremmin tuo auto näillä, koska tää tuottaa enemmän ruistuspainetta startissa ja ehkä sumuntuu paremmin ja syttyy paremmin. Vaikea sanoa. Mehän teetettiin tossa kimppakyselyssä, että kuinka moni haluaisi venttiilihousuja. Jos Amerikan joen malli halutaan puhua, niin puhutaan kai tämmöisestä Stage 1 venttiilijousi setistä. Se on joku tämmönen noin 40% jäykemmät kuin tehtaan vakiot. Niitä tilaajia oli etukäteen kauhean monta. Nythän ei oo sitten puolistakaan kuulunut oikein mitään, niin et jos nyt joku haluaa venttiilijousia, niin nyt olisi muutama setti ylimääräisen, että voin laittaa vaikka. Sittenhän meillä on vielä hyvin mielenkiintoisia uutisia Ruotsin rintamalta. Tässä talven pikkutunneilla, kun tuli mahdollisuus ilmoittautua Ruotsin Street Weekin tämmösen, mikä se on, Drag and Drive tapahtumaan. Eli viikon verran ajetaan 4-5 eri radalla Ruotsissa ja siirtymät vedetään omalla autolla. Niin siitähän ei mitään tietoa tullut koskaan ja mä olin jo vähän niinku unohtanut koko asiaa. Ja no! Se oli jo sillä hylätty koko ajan, että fuck it, ei me sinne olla lähes kuitenkaan, että ei oo mitään kuulunut. Ja näin. Sitten tässä 1,5 viikkoa sitten tuli ilmoitus, että oliko siitä nyt jo 2 viikkoa, ei nyt muista, mutta tuli ilmoitus, että jaa! Meikäläinen on siellä jonotuslistalla siellä numero 3, että ihan kiva. Ihan kiva sille, että kun ei ole mitään sähköpostia eikä mitään tullut, että sitten oli ajatellut, että lähdetään vaan ihan kaveriporukalle sitten vähän seuraa kisoja, että lähdetään sinne paikalle, että mennään joka tapauksessa, mutta ei autolla. Nythän sitten kävi sit silleen, että ehkä joudutaan sittenkin lähteä autolla kisamaan. Teoriassa autohan pitäisi olla ihan ajettava ja kisakuntoinen sillä, että ei siinä olisi niinku mitään. Tälleen niinku taas yhtäkkiä, kun ei yhtään taas henkisesti valmistautunut, tää oli vähän semmonen jännä juttu. Et mä en tiedä, pitäisikö mun lähteä vai eikö mun pitäisi lähteä nyt, kun mä en oo tavallaan vähän niinku luovuttanut sen suhteen, kun se nyt taas tuli taas esiin tää homma ja tavallaan kiinnostaisi ihan hitosti, mut sitten taas vähän, että onko tekniikkaa testattu niin paljon, että vois niinku ihan täysin varmasti lähteä. En tiedä. Joo, jos haluan. Jumalauta. Naapuri meinasi tulla trukin kanssa seinästä läpi. Hyvä, ettei hyllyltä tavarat tippu. No niin, hyvä. Olihan taas pitkä video. Haluatteko te millaisia videoita vastaisuudessa? Et laitaks mä tämmösiä vähän pidempiä koostevideoita vai teenkö mä jotain pieniä pätkiä? Mä ite tykkään taas ehkä tehdä vähän lyhyempiä videoita, koska se on jonkun verran homma kuitenkin kääntää aina englanniksi nämä videot, niin se on vähän aikaa vievää hommaa, mutta aina mä oon sen tehnyt ja teen jatkossakin, ettei sen puoleen sitten oo hätää. Tämmöstä jaarittelua tällä kertaa, mutta hei, ensi kertaan taas kuvan taas videot, kun tulee taas jotain asiaa. Näkemiin, heippa!